Suomen kovimmat artistit haastavat Anssi Kelan versioimaan Suomi-biisit tämän päivän listahiteiksi. Katsotaan, miten tässä nyt Kelasti sen käy. Anssi, me voittaa sut ja silittää päätä. Ruvetaan paljastelemaan sun biisiin. Väkivaltaisempi voittakoon. Pidä peruukista kiinni. Nyt se skaba alkaa. Tää olisi vähän niinku idea. Pus. Jee, sitten mennään. Kelastinen, sä oot hävinnyt tän. Kumpi biiseistä voittaa? Sinä päätät. Anssi Kela ja isot biisit. Alkaa maanantaina 9:00 TV5:llä.